No niin. Pitäis drifteriä taas pikkasen jatkaa. Se on nyt tossa kunnossa ja tämähän siis tuli mulle täysin ilman tekniikkaa. Sitten se tuli tommonen Porschen M44 nelimukinen 2,5 litrainen kone ja no siis mitä tää nyt on, Volkkari ja Audi tehnyt tätä konetta, tämmönen vakkilainen, mutta Porschesta se on otettu ja tein sen pakosarjan ja sitten on ahdin ja hukkaparkit olottiin kivasti tää saan sen tosta auki niin teille. Tällainen ihan Max Speediratsi GT35 ja sitten se on 50 mm hukkis tossa. Tää on siis niinku 30 ja no eli ovineet on nyt komeampi kuin Scope, mutta ei kai tässä nyt mitään se ihmeellisempää. No siellä on kuppipenkit ja sitten kaaret ja tällainen. Et siihen nyt aika paljon kaikkea tekniikkaa pitäisi tehdä, että tuo tekniikka on nyt, mä tein sinne noi moottorikannakkeet. Tältä puolelta nyt ei näe, mutta tommoset. Sitten tein niihin tommoset pellit päälle ja sit jäykistin ne tossa. No nyt 3 kakkoset reijät oli ja sit hylsyllä vaan painanut jäykisteet siihen ja imusarja mulla on se on nyt, pitäisi tehdä uusi vielä, koska taas nyt lähtee tyhmästi tuo kaasuläppä, kun tuolta tulee ahtoputki, niin se on aika tyhmästi, kun se lähtee tuohon suuntaan, että se olisi paljon parempi, kun se lähtisi tähän suuntaan. Mä ostin sitten turbomalli, kun toi vaparimalli imusarja. Ostin turbomalli imusarja. Niin voidaan vaikka tähän pistää klippi, että mitä sille tapahtuu. Se siis pikkasen suli, että kävin se oikein Turusta hakemassa ja se oli mulla päivä ja se oli siinä kunnossa, niin päätin sitten tehdä kokonaan ihan uusia. Saa sit just sen mallisen kun tekee. Et vielä pitäis kun tuossa nyt lähtis 3 tuuma downpipe ja en tiedä näkyykö, mutta tonne pitäis saada. Niin pitää tuo akun paikka leikata irti ja siirtää akku tuonne konttiin sitten, niin tulee paljon fiksumman näköinen ja tuo hukkaportti mulla on vielä vähän, kun nyt se olisi niinku noin. Eihän tuosta mahu nyt mikään puski mihinkään, niin varmaan käännän sen toistepäin ja heitän sitten vaan tuosta ja tiehen vaan putkeen. Aluksi minä ajattelin, että tuosta kun vetäisis putke johonkin tähän ja tuosta sitten konepellistä niin kuin aikaliike jossakin näiltä mai heittäis sitten konepellistä komeasti läpi tässä putken, mutta en nyt halua saakaan tätä runkoa tästä vielä kauheammin leikkeelle näitä lokareita, niin varmaan se pitää tuosta sitten tiehen heittää, että jos tähän jossakin kohtaa heittää ihan putkerungon tähän ympärille leikata kokonaan pois, niin sittenhän se mahtuu heittää tuosta noin ja tänne. Mut jos se nyt alkuun heittää tiehen ja miettii sitten, että mitä tälle autolle tekee, kun ei tätä koria vielä ole niinku pilattu, että eihän tässä nyt oikeastaan pikkasen on leikattu, no tuosta on leikattu auki ja
tällä puolella nyt näkyy, mutta sama homma tällä puolella. Ja sitten tuosta välijäähylle leikattu pikkusen tilaa, että mahtuu olemaan, kun se on niinku tuossa noin. Ja puskurissakin on, kato, kun on tää M-sekki, niin tuosta se näkyy aika kivasti ja ahtoputkat näkyy pikkasen noista raoista. Ja tästäkin oli kokonaan tää lippa aika lailla kulunut pois. Mä sitten sen kokonaan alalipan tästä kuulutin uudestaan. Pitäis vielä heittää uusiksi väri päälle, kun noin sivut mä vielä tein uusiksi tosta molemmat sivut, niin pitäis siihen vielä sävy heittää päälle, niin sais sen. Ja pitäis tätä jäähytintäkin vähän tonne miettiä. Tää on tämmönen, no just mahtuu tuohon kun se tuohon tulee. Tää kone on ehkä pikkasen liian edessä, kun miettii, että no, tuolta puolelta ei yhtään mitään. Se akseli on niinku tuossa kohtaa. Niin se on aika liki tossa niinku kolmos pytyy. Ehkä pikkasen kolmosen ja kakkosen välissä. Ehkä haluaisin pikkasen. Täällähän olisi tilaa tuoda vielä tulipeltiin päin, mutta mä haluaisin eka vaihdelaatikon. Niin näkee, kun mä en nyt haluais vielä ainakaan tulipeltiä kauheemmin tosta silpoa, niin jos siihen vaihdelaatikon ostais eka, niin näkee, että miten se mahtuu tuossa elämään. Ja tähän on siis tulossa toi Audi 100, eli nelivetolaatikko. Se menee aika lailla suoraan tähän Porsche M44 kiinni. Sitten siihen pitää vaan kardaani laivat hitsata ja sitten ne kaikki kannakkeet tonne pohjaan, että saa sen sinne paikalleen. Ja jakopää tähän pitäisi osaa tilata. Tässä ei nyt ole oikeastaan mitään muuta kuin tuolla nokka-akselin päässä on ratas ja vesipumppu on. Että aika lailla kaikki muu puuttuu, mutta ei sekään nyt hirmu iso homma tuohon pistää, kun koneenkin, kun tähän rakensin tämmösen siltanosturin. Rakensin, että tää tässä niinku liikkuu sit niinku edestakas ja tää sitten tässä sivuttaa ja tuossa on tommonen, onks tää nyt talja vai vinssi? Niin se aika kivasti saa tuosta nostettua pois ja heittää moottoripukkiin sen, niin en nyt tiedä näkyykö tässäkään, mutta on konettilakin maalasin tässä justiinsa. Näin nyt on pölyinen, mutta siellä on tommosta pikkasen kultaista, kun onhan tässä autossakin tuo teippaukset tuollaiset. Ja postissa mulla on tähän tulossa vielä ahtimelle semmonen lämpökäärä huppu tuohon pakosarjan tuohon pakopuolen päälle semmonen huppu. Sitten lämpökääreet tuohon pakosarjaan ja sitten downpipeen ja hukkaportiputkeen. Sitten mulla olisi tulossa tuo Evo siipi taakse. Se on IB:stä tilasi. Sitten mä otin tuon vanha alkuperäisen puskurin tästä Veke ja kävin sitten ostamassa tommosen, voin ihan näyttääkin, niin Evo Luke. No, eihän tämä sitten ollutkaan, että tää oli jo aitoa M3. Nyt on leveempi. Että tämmönen näkeekö tässä, mutta tää lähtee niinku VM-muodossa ulospäin noin. Tuossa on taas tuo vakio, kun se on niinku aivan suora. Niin mä nyt mietin, että kyllähän mä tän kiinni pistän tämän, mutta että katkaisenko mä niinku tuosta koko mitalta ja leikkaan niinku, sitä kiinnitän ton alapalasen vaan sit niinku tuohon. Vai vedänkö mä näistä kohtia poikki molemmin puolin ja käännän nää suoraan. Et se on niinku tuota vastaava. Kun nythän tähän väliin jäisi semmonen 4 senttiä
molemmin puolin, niin aika tyhmän näköiseksi jää, jos se vetäisi sitä vaan lasikuitulla tasaiseksi. Että en tiedä, kun onhan tää niin paljon komiamman näköinen, kun tässä on tämmönen lippa täällä alhaalla. Ja kun se vanha niinku hävii sinne auton alle ja ei siinä niinku oo mitään. Perä on vähän tyhmän näköinen siinä. Että niin. Ja tässä on siis Max Ecu johtosarja. Ecu on pitäisi ostaa. Tulee. On liitin sille. Täällä on Max Ecu johtosarja. Täällä on ne sähköt on tossa. Niin tässä on. Siihen pitäisi sytytyspuoli tehdä. Et siinä on suuttimelle on ja sitten siinä tulee tonne sisälle kaikki ja auton omat sähköt on valot kaikki, polttoainepumput, pyyhkiät, vilkut, tommoset niin kuin on. Ja nyt tässä sisustassakaan niin sitten tuossa on mulla lattialla lisämittarit, niin pitäisi tuohon johonkin ne pistää, mutta kun en oikein tiedä, että pistäisikö tuohon mankan kohdalle vai tuohon tuulettimen kohdalle sitten ne mittarit. Ja tuossa olisi kasettimankka, niin se olisi aika kiva, kun sen pitäisi. Tuolla on hattuhyllyllä. Tuo on oikein vakio elementit ja näin. Ja tää on 160 tonnia ajettu vaan tää kori, että ei tää niinku paljon ajettukaan oo. Ja sitten tässä on jos tästä nyt näkee, niin tuolla niin E46 alatukivarret ja sitten on ihan lukkoperä. Mä en nyt muista mikä alustasarja tässä oli, mutta ei nyt kauheammin tuolla oo maavärässä niinku maavälistillaa tonne apuronkoon ja et eihän tästä nyt edestäpäin kun kattoo, niin tuohon tuli vielä puskuri, mikä on aikanikin kiinni tuossa tiessä sitten. Se on vähän vaikea katsoa, kun siellä on kaikkea rajuakin alla. Rajua tuolla alla, niin mutta toinen ajovalohan tässä ei mahdu olemaan. Et siinä on niinku tuo ahdi ja hukkaportti just siinä kohdalla, niin mä mietin, että kun mullahan on tässä tämmönen maski, että niinku valot ei niinku näe. Että jos se perus E30, missä on pyöreät reijät tuossa valojen kohdalla, niin tässä on nyt tää maski. Tai toi, mikä nyt onkahan. Niin, olisi niinku tällainen. Mulla on myös sisällä se maski, missä on ne pyöreät reijät. Niin olisikohan se vaan niillä, että heittäisi tohon tälle puolelle vaan niinku pelkä se linssi ja jonkun pikkusen ledivalo sinne taakse ja tuosta toisesta reiästä ilmanpussaria läpi sitten. Joo. Ja tässä on täysin huollettu kansi tällä hetkellä. Voi sitäkin pistää kuvan tähän. Ja tää itse kone oli 64 000 mailia ajettu. Sitten se oli irrotettu sitä autosta ja siitä piti tehdä turbo sitä Porschesta tällä koneella. Mut sit niillä suunnitelmat muuttu ja kone vaihtui. Niin tässä on nyt vaparilohko, turbomalli kansi, turbomalli toi öljysuodattimen jalka, sitten sisuskalut turbomallista ja öljypohjaa piti pikkasen muuttaa, että mahtui tonne toi
ohjausakseli tulemaan, että on hitattu tonne tasainen lätkä vaan kulmaa. Ja nyt on vielä pikkasen vinossa tää kone, että toi puoli on pikkasen matalalla, kun ei oo ton puolen kannake kunnolla kiinni vielä, niin se pitäisi sieltä kiristellä. Ja sitten, no mitäköhän muuta tähän nyt pitäisi. No se kardaani, vähän hitsataan vaan siihen vakiokardaaniin niin laippa, että se menee sitten siihen Audi lootaa. Sitten on se putkisto, downpipe, tuosta pitää tehdä sähköt, jakopää. Sitten no imusarja, se on tekeillä jo. Sitten on ohtoputket tuolta ja mulla on tähän kaasulepätoni ja sitten no tuo kone tässä on nyt vaan venttiilikoppa ja kansi irti, että sinne vaan tiivisteet ja nippuu vaan. Sitten pitää kokeilla, että miten se saisi toimimaan ja penkkiin viedä, että saisi säätöihin ja vähän jos jotakin tehnyt, niin takavallat on tehtyy savuharmaaksi tuli vedettyä, että tuolla on mutta vakio takavalot. Mä koitin niin heittää vaan niinku teipin päälle savuharmaa. No hyvin helvetti, siis niinku ei tullut mitään. Niin kävin sitten ostaa tuommoiset savuharmaat takavalot ja sitten ostin tuo takapuskuri, mikä nyt ei vissiin sopinutkaan saman tien, että siihen saa vähän tehdä asioita ja näitä nyt pitää vähän kaikkea tässä ihmetellä, että miten tämä saisi niinku järkevästi toimimaan. Että tässä on voimansiirto, niinku perässä on kaikki paikallaan ja edessä kaikki ripustukset, kaikki jarrut, kaikki. No tekniikka siitä vaan puuttuu. Että sitten sen pitäisi ne polttoainelinnat pitäisi tehdä uudet. Että AN letkut tankille. Kaikki on tossa liina alla, mutta tankille ja sit pitäisi toi polttoaine kiskohomma miettiä ja suuttimet. Ne. Ja pitäisi tänne kaikki keruusäiliöt ja jäätysten säiliöt laittaa ja muutenkin siistiä tää konetila, kun tää nyt ei kauhean siististi nuo sähköt täällä menee. Mut se nyt ei oo iso homma, kun miettii mitä kaikkea muutakin tässä on. Ja sitten pitäisi tää yksi Sparco R100 penkki vaihtaa tommoseen samanlaiseen Sparco Evoon, kun tämähän on siis aivan kauhean näköinen penkki. En tykkää tästä yhtään. Tommonen niinku oikea kuppipenkki tähän tilalle. Sitten pitäisi hydraulinen käsijarru laittaa. Mä nyt pistin tuohon tommosen pikakintysratin jo. Tai tuo keskiö. Semmosen mä siihen pistin ja sitten nuo vanteet. Mä oon itse tehdyt vanteet. Niissä on Volvon sisäkehä ja sitten itse tehty ulkokehä. Sitten on hitsattu nippuun. Ja sitten on pulteilla saatu kehää tosta irti. Ja takavanteet. Nyt se on tommoset peltivanteet. Ne on näyttää, ne on tossa noin. Ne on täällä lumen seassa, mutta ne on ihan samanlaiset. Näihin mä käytin pistämässä kumit paikalleen, mutta ne vuos täältä merkattu tänne nuista. Ne vuos molemmissa oli sama homma. Tossa on ne kumit, niin ne pitäis nyt joko hitsata tuolta noin, tai sitten tästä kaikki silikooni veke
Mä voin näyttää tästä toisesta, kun tää ei ollutkaan tuo. Olisiko se ollut sittenkin tämä? Joo, oli se tämä. Niin. Tossa on toinen terävä reuna tästä hitsauksesta, niin hiotan. Että se olisi vähän samantyylinen kuin täällä nää tämmöiset pyöreät muodot. Ja heittää isot sisäkumit tänne, niin sen saisi sillä pitämään. Et eihän siinä oo kuin rälläkällä tuosta vetämään. Helppohan kun pääsis sorville, mutta nyt mulla täällä kotona kyllä sorvia oo. Mutta tuosta kun hioo vaan terävät nurkat pois ja kaikki silikoonit veket täältä ja isot sisäkumit sinne, niin saa noikin tuohon alle sitten. Ja mä nyt varmaan ihmettelen noita lisämittareiden asennus tuohon. Ne on siis tällaiset mittarit. Tässä on ahtopaine ja sitten on EOS-mittarit, niin että koelaudalle minä en niitä halua pistää. Mutta olisiko ne tuohon vasta, olisiko ne varmaan olisi parempi tuohon ilmastoinnin kohdalle pistää ne. Olisi vähän tyhmä, on noinko alas menee kun tuo heittää, niin koelaudalle minä en niitä pistä. Tuohon kun ne ilmastoinnin pois, tekis tuohon pellistä, sit siihen reijät. Ja nää silloin että ne on käännetty niinku kuskille, ettei mitenkään näin vaan niinku tollatteen. 2 tuohon vierekkäin ja sit johdatus vaan tonne koelaudan sisään, niin aika järkevästi se siihen menisi. Ja sitten kun tuo makse kun saa, niin jää sitten joku mittaristo tuohon kehitellä. Siinä nyt on vaan tommonen pleksi. Mulla on tähän vakiomittarista olemassakin, mutta en mä nyt sitä, jos tästä drifting-auto tulee, niin en mä sillä mitään tee. Niin, että tonne mä nyt heitin snäkkiä, niin täällä on niinku katkaisee tolle polttoainepumpulle. Ja tästä muuten jos joku haluaa, niin E91 nahkapenkit manuaalisäädöillä. Siitä niin. Ne on siistissä kunnossa. Tän on siistissä. Haakeleehan se nyt tuolta tallatti ja toi on vaan paskaa, se lähtee irti siitä. Alavalla lähtee. Ne oli ihan hyvät penkit tässä tallissa, kun ei ollut autoa täällä. Tää oli varastona ennen, niin kuin ehkä saattaa huomatakin. Tää oli myös tää alue ihan täynnä tavaraa ja sitten tyhjennettiin aika lailla kaikki roskaa siitä, niin sai auton tänne ja no oli silloin hyvät, kun tää en niinku tehnyt tätä autoa täällä, kun tää auto oli ihan tuossa ovessa kiinni. Tuolla takana ne oli niinku, ne penkit, niin mahtui ihan istumaankin, mutta tää on niinku, ei tää nyt lämmin ole, mutta täällä on noin tuulensuojapaperit, niin on täällä lämpimämpi kuin ulkona ja tuolla on tommonen pieni lämmiti, että kun oven pitäis kiinni, niin tää lämpeis, mutta en mä nyt täällä niin paljon sisällä. No ehkä jos alkaa niitä sähköjä tekemään, niin sitten tää kyllä lämpee. Ja kun tuo on Marlboro ladan minä rakensin tuossa lämpimässä autotallissa, mutta kun siellä tehdään niin paljon muutakin, niin se on niin edessä sitten, kun se on siellä kauan, niin tää on lunta sisällä, kun mä aukasin tän oveen ja täällä tuli pakkasta, niin tää ei mene kiinni enää, niin mut tänne mä siis pistin tohon kojelaudalle noin mittarit ja täällä on vähän sähkövedot kesken. Täällä tulee sellaiset komeet merisuvalot tonne oviin ja koelautaan. Vaan pistää kuvan tähän niistä. Ja mä en tiedä mitä ihmeessä tässä on, että tämähän oli ACS:ssä tuossa 2024 ja eikä tähän nyt mitään ihmeellistä sen jälkeen
oo tullut muuta kuin että koitin katsastaa, mutta tuli putkistosta ja jarruista. Sitten hylky oli vasen takajarru heikko ja putkisto liian matalalla, niin sinne tuli sitten tehty kaikki jarrut uusiksi ja putkisto nyt jos näkee, niin on vieläkin pikkasen matalalla, mutta se riittää. Niin. Se on 2,5 tuumasta rosteriputkistoa ja siinähän sen on hyvä levätä. Ja hukkaporttakin pitää pikkasen paikkaa muuttaa vielä, että kääntää sitä vähän niinku enempi tänne lokoria kohden, kun se on aika liki kiinni tuossa imupesässä, niin vetäsee vaan tuolta viiloon ja ei ole kokonaan läpi asti ja sitten kääntää pikkasen hitsaa takaisin kiinni. Sitten ne lämpökääreet tuohon päälle ja downpipe ja hukkapartiputket ja... Joo, mä nyt yritän irrottaa nuo ilmastointiräppänät tosta. Et täällä on tossa kohtaa ja tuolla nurkassa on ristipääruuvit. Sitten irrotetaan tästä mankka ja kaikki nämä vivut. Veke. Hanskalokeron takana pitäisi olla pari ruuvia ja tuolla tommonen kiinnitys, mikä nasta onkaan. Tuolla alhaalla niin katsoa, että päästäisikö me tuosta alakautta käsiksi tuohon. Vai pitääkö nostaa koko koelauta veke tästä autosta. Katsotaan. Joo. Pitäis tuolla kattoo ylitääkö tuonne. Kuinka syvällä se on siellä. Siinä nurkassahan se ois. Pitäis vaihtaa mihin. Mihin sinne sitä tunkee? Tuohon aika reunahan se. No, ootetta. En mä tiedä näkyisikö, mutta tuolla on yksi ja tuolla on sit toinen. Ne pitäis siitä nyt niinku saada vekeä. Kun ei sinne vaan niinku näe, muuta tää on varmaan aika helppo homma. Taas mä täällä. Tää on varmaan sit jo liian pitkä, no totta kai tää on mennyt liian pitkä. Otan jatkon tuohon. Menisikö tuolla? Mä koitin näitä mittareita, ajattelin, että tuohon ilmastoinnin kohdalle. Se on niinku, se on aivan mahdoton. Mä en näe siinä mitään järkeä, että kun en mä niitä haluais tuohon koelaidasella niin pystyyn niinku vaan näin. Näyttää tyhmältä. Minä ajattelin, että jos minä on tuon jalustan veke tuosta, tuohon semmosen, mikäköhän semmosen pikkusen kaare, mikä oli siististi näin. Sitten siihen upottais noin 2 mittaria ja kääntäis niinku kuskille päin. Joskohan se niinku järkevi vaihtoehto tässä vaiheessa. Ehkä jos mä silloin teen tai jos mä mietin jonkun muun vaihtoehdon tai jos mä vaan ton tilalle sen pistän, että se olisi aika silottiin niinku, kun se ei olisi missään niinku
niin näkyvillä kuin se olisi tossa. Niin se näkyisi niinku, ei muuta sitä itse sisusta muotoilua mitenkään. Tuohonkin veisi helposti niinku, just se jos menisi ehkä 3 mittaria. Ajattelin katsoa niinku tuon verran niin 1, 2. Se menisi niinku just 3 tuohon. Aika siististi tuohon, mutta tuon jos tulee sitten joku kerroslukumittari ja tällaista. Joo, mutta katsotaan. Jees. Joo, nääkin nyt tuli niin. Tässä on lämpökäärettä, sama kuin tässä paketissa. Nyt mukana tuli näitä kirjoituspäntöjä. Mä ikinä tuu noita käyttämään. Mulla on tässä näitä tämmösiä rautaisia nippusiteitä. Tai mitä rostereja näin olikaan. Niin, semmosia on. Niillä kun se pistää kiinni. Niin kuin tuossa ladassakin mä oon tehnyt se. Ja sitten tässä on tää vahtimen päälle tää tämmönen lämpö tuolla huppu. Et se, et mä eikä heittää nää molemmat nyt johonkin ämpäriin missä on vettä. En mäkään kohta pistää ne sitten paikalleen kun ne on helpompi pistää kun ne on ollut ämpärissä vedessä hetken aikaa. Joo, nyt pikkasen muutin vielä tätä hukkaportiputkea, niin mä katkasin se tosta niinku puoleen väliin ja kun se tossa hitsaa ja niin tää hukkaportista tulee niinku tähän lokariin vasten paikallaan tätä reunaa ja tää nyt tuli tässä nopeasti käärittyä tuohon lämpönauhaan. Ihan tollattiin siististi se siihen meni. Vähän alapuolelta jostakin nurkasta paistaa, mutta se on alapuolella. Yläpuolella tää on ihan siistiä. Nyt mä lyön se takaisin tuohon kiinni ja lyödään ahdin ja hukkaporttikin kiinni, niin nähdään vähän, että miten se alkaa niinku siitä malliintumaan, että sitten pitää miettiä nuo ahtoputket ja hukkaporttoputket ja imusarja tehdä loppuun ja sinne kaasuläppä ja ahtoputket sinne, niin sitten on tää niinku turbo ja puoli valmis ja sitten downpipe jätty. Sehän nyt tosta 3 tuuman putkesta nopeasti tekee, kun V-bändin liitos alas vaan ja näin. Mut jos pitäis nyt nopeasti niinku pistää vaan nää paikalle niinku näin. Joo, sinnehän se aika nopeasti tuli ja se on nyt vaan parilla pultilla tuolla kiinni, mutta aika se kivasti se sinne on, että tuon kannakkeen mä tuosta leikkaan vielä pois. Vaikkei se nyt oikeastaan edessä ookaan, mutta ihan turhaahan siinä on, kun ei siihen tuu mitään. Hukkaporttikin tollattiin kivasti siellä ja tääkin nyt mahtuu pyörimään täällä, kun ennen toi lepäsi vasten, niin tuosta nyt pitäisi johonkin tuohon asentoon pistää ja tämähän nyt täällä alhaalla liikkuu ja sitä saa muutettua sitä pituutta, että aika lailla 90 asteen kulmasta tuohon pitää taittaa, kun toi nyt lyhenee tuolta, kun se on täys pitkä pätkä, niin sitten jotenkin pitäisi tuo hukkaporttiputki tosta taittaa tonne tiehen ja sitten saa tätä, tuostakin menee 3 tuuman putki aika kivasti. Ei tule niin oikeastaan yhtään tuo lokaasuola, mikä tämä nyt onkaan, niin tuohon eteen, että tuohon vaan laippa. Sitten siihen 3 tuuman rosteriputki ja se menee niinku tästä välistä sitten mahtuu menemään ja tuonne alas. Ja tuo akun paikka nyt pitäisi leikata veket tuosta, koska saa paljon siistimän näköisen kun aku heittää konttiin. Ladassakin heiti samalla tavalla. Siinä oli akku tässä kohdalla, just siihen mihin pisti ahtimen. Niin heiti sen vaan
Ei se ole kuin yksi kaapeli kantti ja sitten heittää kontinsa maihin ja helposti se on tehtävissä, ettei se ole iso homma. Se ei no se on vaan se kaapelin veto, että tuossa nyt toki vasti läpivienti. Se tulee tuonne hanskalokeran taakkeen ja tuolta lattiamattoa alta ja penkin takkaan reikä sinne ja sitten taakke. Mutta tähän saa, kun kääntää vielä pitää kellottaa, niin nyt meillä on öljynpallua niinku tuohon suuntaan, niin pitää kääntää, kun tuosta veisi niinku tuosta öljy sisään. Niin pitää kääntää tuo oikeaan asentoon ja sitten sitä voi vähän lisää ihmetellä, että mites asiat täällä menee. Mutta tuo öljy, suodatin tuo aikaliki, mutta siinä on tuo pari kerrosta lämpökäärettä päällä, niin en nyt usko, että se sitä kauheammin on moksiskaan. Se pitää uustaa tuossa vähän lommuilla. Sitten täälläkin tuossa hukkaportiputkessa on pari kerrosta, ettei tuo ahtolinja tuosta ala mihinkään sulamaan. Ja pitää sitten siihen hukkaportin lähtöputkeenkin tuosta niin heittää pari kerrosta, ettei sula sieltä mitään. Mutta tää olisi aika lailla tää pakosarja homma nyt valmis. Ja aika kivan näköinen se on, kun se ei mitenkään hyökkää tuolta nyt sulattiin tyhmästi, että se vähän sulattautuu sinne. Kun tuo tumma ja sitten tässä on tämmöistä mustaa ja kultaa, tämmöistä tummaa väriä, niin aika kivasti. Ihan semmonen toimivakista tuli, että mä kokeilin, että jokaisesta imee puhaltaa paine ilmalla, ettei puhalla takaisin mistään. Ja mua pelotti vaan tuo niinku vika, tai siis eka sylinteri, kun se on vähän tuolattiin suorassa tuossa, mutta kun se ampuu se suoraan tonne turbolle, niin se aivan suorassa aikallekin tuo putki, niin mietin, että ampuukohan nuo niinku takaisin tuolta, että lähtee vaikka nelosmukilla ja heittää ykkösmukiin se pakokaasu. Mutta ei, että kaikki vetää tuonne ahtimeen päin, että se on yksikään ei puhalla mistäkään takaisin. Tilasin 10 metriä tuota pakosarjakäärettä ja ton vertaista jää ylittä. Että aika liki kaikki tuohon meni. Että pitää laittaa pikkasen lisää sitten ja tuo nyt riittää vielä tuohon hukkaportiputkeen, mikä menee tiehen. Ja mulla on myös mä en ole vielä pistänyt paikalleen, mutta tuossa no laitetaan vaikka sekin tähän nyt sitten, että ja noin ikkää sinne tuo pakopesä lämpösuoja paikalleen, että eihän se kauhean kummonen jos siihen pistää, että se tommosilla jousillahan se siinä vaan on, että se on aika helppo tuommoinen laittaa ja ei tommonen montaa kymppiä maksakkaan, etteihän tuo kauhean kalliskaan, ihan siistikin sitä tulee, kun yleensähän se pakopesä muuttuu semmoiksi vähän ruosteiseksi, kun alkaa ajamaan, niin saa aloittavan siistinkin siitä sitten. Ja nämä kaikki tuohon, kun tuo venttiilikopan maalasin tuommoiseksi, niin nämä kaikki sävyt on vähän niinku sopii tommoseen kultaaseen aika kivasti. Et tuohon oli semmonen haalistunut punainen tuo venttiilikoppa ja tuommoinen. No siitäkin voin näyttää vaikka tähän klipi. Sellainen se oli ja tuo konekin oli niinku aivan paskanen, että sieltä varmaan ikinä niinku pesty sitä autoa, jos oli ollut kiinni. Että siihen meni, oliko 6 pulloa präkkistä. Niin siitä sai sitten puhtoa ja vähän teräsarjaa ja kaiken näköistä. Niin siitäkin sai sitten tuolla se, että kyllähän tää tästä pikkuhiljaa alkaa, että voisi joku, mulla on ilmanputsarikin tuolla, mutta pitää nyt kattoo, että ostaako uuden ja se on siis ihan käyttämätön, mutta pitää sitä maskihommaakin miettiä, että minkä näköistä tulee. Että sit saa vaan semmoinen siistin näköisen ilmanputsaristakin tuohon ja tuohon pitää joku suoja päälle tehdä, kun ei mulla siis
ei tule virranjakajaa tähän vehkeeseen. Että en nyt ajatellut virranjakajalla ajaa, että maksaeku tulee ja sitä kautta sitten sytytyspaksu tuohon johonkin ja suolat pitäis hommata ja näin. Mutta tästä pikkuhiljaa. Osia pitäis vähän tilailla. Tilailla osia ja jotakin mulla on postissa tulossa vielä. Pitää niitä ootella ja tuohon mulla on jossakin ne lipat tähän hukkaparttiinkin olemassa, mutta ne on hävinnyt varmaan jo. Mä ne tuolta romujen seasta lähtee etsimään, niin löytyy vielä. Mä tuosta akkuu joku viikko kun mieto ostin ja ei mulla varmaan muuta. Jääs.